ylpeitä itsestänne. Annetaan mahtavat aplodit meidän kilpailijoille. Mä oon ällikällä lyöty tästä illasta. Niin kuin täällä on kaikki sanonut jo aikaisemmin, niin me ollaan ehditty ihan mielettömän valmista pakettia lähtemään isoille lavoille edustamaan meidän Suomea. Ja täällä on ollut siis aika vaikea päätös kaikilla tänään edessäpäin. Te ette ole tehnyt tästä todellakaan siis helppoa. Siis mieletöntä. Mä oon kattonut hirveän tarkalla silmällä teidän sosiaalisen median kehitystä ja mihin te olette siellä päässyt kehittymään. Niin kuin mä oon sen teille jo eilenkin sanonut. Ja kattonut paljon teidän persoonaa ja energiaa, mitä te tuotte huoneeseen, kun te tuutte, koska se on oikeasti todella tärkeää, että tulee lämmin fiilis, kun teidän kanssa pääsee puhumaan, mikä teidän kaikkien kanssa on tullutkin, mikä ei tehnyt tästä helppoa. Mutta pidemmittä puheitta, eiköhän siirrytä illan jännittävimpään osuuteen. Kiitos tuomarit. Kiitos. Loistavaa työtä. Kyllä. Miss Suomi 2025 saa palkinnoksi Miss Universum-matkan ja kolmikko saa muun muassa E-Smilein, Lingerie Finlandin, Villa Himon ja Vuokatin Aatelin lahjakortit sekä Vuonelo Finlandin käsin tehdyt kortit. Näin on. Tunnelma tiivistyy ja jännitys tiivistyy. Ensimmäisenä paljastamme median suosikin 2025. Onko Hype-Areena valmis? Ja median suosikki 2025 on kilpailija numero 2, Eveliina Liimotta. Onnea, Eveliina. Onnea, Eveliina. Onnea. Seuraavaksi palkitaan yleisön suosikki. Yleisön suosikki 2025 on kilpailija numero 1, Janette Keskijyrä. Onnea, Janette. Onnea. Miss Suomen kruunut ovat kultaseppä Sanna Hytösen käsialaa. Ne kantavat tänä vuonna nimeä Power of Love. Onko yleisö valmis kuulemaan, ketkä ovat perintöprinsessat ja vuoden 2025 Miss Suomi? Ilmeisesti. Yleisö on selvästikin valmis kuulemaan. Kyllä. No niin, seuraavaksi kerromme 3 nimeä sattumanvaraisessa järjestyksessä, jotka pääsevät jatkoon. Ja kilpailija numero 3, Julianna Kauhaniemi. Vielä on 1 jatkopaikka. Ja tämän jatkopaikan saa kilpailija numero 8, Tara Lehtonen. Hyvä yleisö, 1 heistä on uusi Miss Suomi. Kruunataan ensimmäisenä toinen perintöprinsessa. Miss Suomi 2025 kilpailun toinen perintöprinsessa on kilpailija numero 3, Julianna Kauhaniemi.
Arvoisa mieletön yleisömme täällä Hype Areenalla siellä kotikatsomoissa. Toinen heistä on ensimmäinen perintöprinsessa ja toinen heistä on Miss Suomi 2025. Mikäli Miss Suomi ei pysty hoitamaan tehtäväänsä, siirtyy ensimmäinen perintöprinsessa Miss Suomeksi. Suomi 2025 on kilpailija numero 5, Sarah Johnson! Ja ensimmäinen perintöprinsessamme on kilpailija numero 8, Tara Lehtonen. Hyvä yleisö, dear audience, Miss Finland 2025, Miss Suomi 2025 on Sarah Johnson. Hän lähtee edustamaan maatamme Thaimaassa järjestettävään Miss Universum-kilpailuun tämän vuoden marraskuussa. Ja seuraavan Miss Suomen haku käynnistyy alkuvuodesta. Ihan mieletöntä. Kiitos kaikille katsojille täällä paikan päällä Hype Areenalla sekä rakas kotiyleisö. Kiitos unohtumattomasta illasta ja onnea. Terveisiä Pylkönmäelle. Terveisiä Tuupovaaraan. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa. Kiitos.